Käpyrauhasessa on semmoinen aine kuin DMT. Se on vähän niin kuin luonut omaa LSD tälleen. Sitä voi myös vetää huumeena tälleen. Mutta se on meillä kaikissa ihmisissä. Se on semmoinen hätätapauksessa rikon lasijärjestelmä. Sitten kun sä kuolet, se vapautuu sun verenkiertoon. Se poistaa kaikki kivut. Kaikki saa armollisen kuolemaan. Se on vähän niin kuin tämmöinen. Niin me on suunniteltu niin hienosti, että vaikka sä vittumainen ihminen, niin lopussa kaikki trippaa sille. Tiedätkö, se on jotenkin lohduttava, että jopa Päivi Räsänen on lopussa sille. Mä oonkin lesbo. Hyvää Fridaya. Mun valomerkki on tullut, koska kaikki loppuu aikanaan. Ja mun pointti on vaan se, että meillä on 30 000 vuorokautta, sä nukut siitä puolet, sä oot töissä melkein puolet, joten kannattaa olla vitun hereillä loppuaika. Ja moi.